planeetat ovat yhä tallella. Seuraavaksi planeetta-uutiset. Tervetuloa Timppa maaliskuun planeetta-uutisiin. Kiitos, kiitos Seppo. Mahtavaa olla taas näissä kuvioissa ja päästä mukaan planeetta-uutisten analyysikeskukseen. Kyllä, kyllä. Ja nyt meillähän on nyt sitten sillä tavalla jännittävät planeetta-uutiset, että me nostetaan sitten myöskin jokaiselle merkille tämän maaliskuun tarot-kortti. Joo, katsotaan minkälaisia näkökulmia niistä avautuu. Että mähän olen ihan kikseissä siitä, että tämä tarot-verkkokurssi on justiin valmistumassa. Ja se on oikeastaan eka tuommoinen varsinainen juttu, mitä mä olen niin kuin julkaisemassa, tuommoinen vähän isompi juttu. Ja se on kyllä hienoa. Ja Seppo halusi, että otetaan mukaan tämä tarot-ulottuvuus tähän analyysiin, niin silloin päästään aina avointen salaisuuksien äärelle vähän uudella tavalla. Kyllä. Joo, ihan mahtavaa. Mahtavaa katsoa sillä tavalla. Se on mielenkiintoista, että kun me vähän katsotaan merkki merkiltä täältä astrokuvioista ja sitten katsotaan, että miten se kortti istuu siihen kuvioon. Minkä lisä? Kyllä. Valaistuksen se tuo. Mä luulen, että siitä siis veikkaan, että sieltä tulee aikamoisia sellaisia yllätyksiä ja uusia näkökulmia. Joo. Ja tämmöisiä, mutta yleensä ne sitten niin kuin tuo kyllä jonkun sellaisen tosi mielenkiintoisen lisävivahteen. Joo. Joo, mahtava päästä tähän juttuun. Ja katsotaan ensin ihan pikkusen tätä maaliskuun yleisteemaa. Siis aurinko ja Venus, kyllä. Ja Neptunus. Joo, siis kalojen merkissä, eli siellä sun merkissä. No näinhän se on, että tolla lailla mun mielestä kyllä niin kuin toi aika korostuneesti tuo sellaista niin kuin kalalaatua esiin, että siellä on se tunnemaailma, kosminen herkkyys, aurinko, sydänlaatu siinä, että ollaan todella niin kuin syvissä psyykkisissä vesissä. Kyllä. Voisi sanoa, että aika niin kuin vahvasti ollaan jossain mystiikan ytimessä. Joo, hieno kuukausi kerta kaikkiaan. Tämä maaliskuu, ja tänne vielä mahtuu toi kevätpäivän tasauskin. Niin sekin on jotenkin makea juttu tässä maaliskuussa. Joo. Joku uusi aika, uusi kevät koittaa. Kyllä, kyllä tämä semmoista niin aikainkäännettä on. Joo. Tälle vuodelle, ja mä näkisin, että hirveän niin kuin mielenkiintoinen ja tärkeä aika koko tälle vuodelle 2021, että mun mielestä niin kuin nyt niin kuin aika vahvasti täytyy sitä omaa voimaa ja omaa totuutta kyllä etsiä. Joo, ja nyt on tosiaan mahdollisuus päästä sinne omaan alitajuntaan kunnolla kiinni. Että toihan on tuossa ensimmäisellä puoliskolla kuitenkin tämä aurinko-Neptunus-yhtymä ja Venus-Neptunus-yhtymä tuossa. Epäilemättä ja täysin vakaasti ollaan kyllä siirtymässä korkeampiin taajuuksiin. Ja sitä näyttää myöskin nämä vastavoimien esiintyminen. Että ollaan myöskin materiaaliset voimat ja ulkoonpäin tulevat semmoiset pakotteet on niin kuin aivan äärimmäisessä tikissä. Ja se on merkki myöskin siitä, että se valo ja henkinen herääminen on vastaavasti samalla tasolla. Kyllä, kyllä. Ne on aina toistensa peilikuvia, että kyllä mä näen tuossa niin kuin asetelmassa ikään kuin mukana tuon Pluton sen vaikean ja vaativan puolen. Että niin että kun se on samoissa asteissa tuossa kuin nämä. Ja sitten siinä on alkukuussa samaan aikaan niin kuin vahvasti tällaiset niin kuin ajattelulliset ja tiedostamisvoimat, että kun tuo Merkurius tulee yhtymään Jupiteriin, niin silloin niin kuin sellaiset, se ikään kuin pakottaa meitä kyllä ymmärtämään sitä meidän omaa niin kuin ajattelua ja omaa filosofiaa ja elämään sitä ja tuomaan se päätöksiin ja niin kuin kommunikaation ja muun tällaisen käytännöllisen toiminnan alueelle. Että, joo. Että siinä on niin kuin tavallaan kaksi puolta, että sitten siinä justiin tämä mystinen herkkyys niin kuin nousee uudelle tasolle sen vastavoiman nostamana ja sitten vahva tämmöinen tiedostamisen puolta.
Joo, että nythän on tällä hetkellä ahdistus on kohtalaisen syvää ihmisten mielissä, että sen kuulee, kun saa puhelinsoittoja ja viestejä ja muuta. Tämä on suuri. Kyllä. Ei voi mitään. Ja sitten tosiaan, että nyt semmoisen sen oman alitajunnan löytäminen ja siis niin kuin meditaatio, mitä tarot kuvaa, kyllä, mitä suurimmassa määrin. Kyllä. Se on niin kuin semmoinen jatkuva, tai siis meditatiivinen prosessi, kun tarotteja katsotaan. Kyllä. Joo, se tuo mun mielestä sellaisen tärkeän niin kuin henkireijän, että jos me ajatellaan vaan koko aika sitä meidän arjen vaikeuksia ja ulkopuolelta tulevaa painetta ja mietitään sitä, että miten me näitä asioita ratkaistaan ja muuta, niin me ajaudutaan ikään kuin yhä syvemmälle siihen suohon. Kyllä. Ja sitten me voidaan niin kuin pyrkiä turvautumaan siihen, että okei, että okei, mä en varmaan tiedä tästä asiasta, että antaa noiden viisaampien päättää ja sitten mennään tavallaan ihan sellaiseen yleisen mielipiteen ja laumasieluiseen ajatteluun ja unohdetaan, niin kuin täysin pyritään sivuuttamaan se, että miltä musta tuntuu ja mitä siellä alitajunnassa tapahtuu. Joo, ja se käy tosi helposti, kun se elämän rytmi on tarkasti määritelty, että ei saa mennä mihinkään, ei saa osallistua mihinkään, ei saa tavata ihmisiä, niin silloin se kapenee se alue, kyllä, valtavasti. Ja kyllä, jos me jotain tässä maailmassa tarvitaan selvitäksemme, niin me tarvitaan toista ihmistä ja toisia ihmisiä. Ja tällä hetkellä niitä ollaan niin kuin viemässä meiltä tiukasti pois, sitä mahdollisuutta kohdata toinen ihminen. Kyllä. Eläimille se on toisenlainen, sielläkin se on vietti, kulkee sillä tavalla, mutta se on samanlainen vietti, se on ihmisille ja siihen on totuttu. Nyt yhtäkkiä sitä mahdollisuutta ei enää ole. Että ollaan me tiukassa paikassa. Aivan, mutta toisaalta siinä on ehkä se, että meidän on pakko ikään kuin löytää se oma sisäisyys ja yhteys sinne ja niin kuin luoda jonkinlainen sellainen merkityksellisyys ja luottamus, ja se tapahtuu niin kuin meditaation kautta. Mm. Tehdä sellaisia hiljaisuuden ja rauhan tiloja elämään, vähän niin kuin vaikka väki sitten. Joo. Kyllä, ja onhan tämä täällä. Täällä painamassa koko ajan toi Saturnus ja Uranus 4. Joo. Että tätä materiaalinen maailma, niin se on murtumassa. Ja se ei voi murtua muuta kuin sillä tavalla, että näkyy, että mitä ollaan murtamassa. Ja nyt niin kuin näkyy ne asiat ja jokainenhan kohtaa tämän tilanteen omalla tavallaan. Ja selvää on, että vapaus siihen omaan elämään ja omiin ratkaisuihin ja omiin raameihin on kovassa kurssissa läpi koko vuoden. Kyllä. Että sitä kohti, että mitä se ikinä tarkoittaakin, kun se tarkoittaa ihmisillä eri asioita ja eri elämäntilanteissa ollaan ihan niin kuin eri ehdoilla tätä toteuttamassa, mutta se on oman elämän perusta täytyy löytää ja rakentaa jostain ja se edellyttää kyllä aina sitä, että sä tosiaan hengittelet. Joo. Myös niin kuin hengittelet henkisesti. Kyllä, ja itse asiassa siihen on ihan hyvät elementit kuitenkin olemassa tämmöiseen itsenäiseen hengittelyyn. Mars, etenkin tuolla loppukuusta, kun Mars kaksosissa tulee kolmioon Saturnuksen kanssa. Ja sekstiiliin sitten Chironin kanssa. Että sitten kun sinne oikeastaan ne alitajunnan ja meditaation maailmaan pääsee, niin asiat järjestyy. Kyllä. Ja ne järjestyy ennemmin melkein itsestään kuin kauheasti tekemällä. Kyllä. Se on helposti sitä, että lähinnä yrittää sitten karsia ja keskittyä olennaiseen. Että niin, kyllä, juurikin niin. Rajoittaa se fokus niin kuin sinne olennaisiin asioihin. Joo. Ja sitä nyt jokainen merkki on omalla tavallaan tekemässä. Ja mitähän, jos me lähdetään sitten liikkeelle nyt tämän uuden kaavan mukaan, että kun nyt suurin osa tästä maaliskuusta on kalojen aikaa, niin aloitetaan kaloista. Joo, aika jännää. Nyt on varmasti tosiaan kyllä
vahva niin kuin sisäisen kehityksen jakso. Kyllä. Valoilla, että uskon tosiaan, niin kuin mitä tuossa puhuttiin, että kun se vastavoima on olemassa, niin meissä itsessämme on se hyvä vastavoima sille, että meidän täytyy niin kuin löytää se oma tasapaino ja herkkyys ja ymmärrys siitä, mistä se meidän, miten me voidaan kukoistaa omana itsenämme. Joo, ja kyllä kalat on melkoisessa etsikkoasemassa nyt sitten maaliskuun aikana, että kyllä tämä ehdottomasti kalojen kuukausi on mitä suurimmassa määrin, että se kyllä. Merkkiä hallitseva Neptunus tuolla kaloissa ollut jo jonkun aikaa ja viihtyykin siellä vielä, mutta nyt tulee semmoinen korkea paine siihen kyllä. Alueelle. Aurinko alkaa paistaan ja näkymät alkaa tulee selkeiksi. Kyllä, kyllä. Ja kun siinä on tosiaan Venus mukana, niin siinä on niin kuin se ihmissuhteiden merkitys ja sitten sen oman tasapainon ja niin kuin luontoyhteyden ja elämän perustan niin kuin rakentamisen tarve myös, että se tasapaino täytyy löytää nyt ja mun mielestä niin kuin kaikki merkit vaikuttaa aina myös kaikkiin muihin, että meidän tekemiset ja valinnat vaikuttaa, että siinä mielessä niin kuin tämmöinen, vaikka se olisi sisäinen prosessi, niin se, että kalat tosiaan vie ikään kuin kehitystä eteenpäin ihan sillä, jos tekee niin kuin tällaista työtä. Kyllä. Ihan sieltä sisäisen maailman ja sisäisen elämän kautta. Ja mielenkiintoista nyt sitten katsoa, että mitenkä tähän vastaa tarottien maailma. Joo. Otetaan me vuorotellen korttia. Niin mä vähän ajattelin. Saanko mä ottaa kaloille? Aloita sinä kaloille. Saanko mä ottaa kaloille? Saan. Ihanan. Toi. Vau. Eli tämä on lanttien kuningas. Tämä on lanttien kuningas. Mä pidän tästä. Koska tässä on niin kuin kuitenkin tosiaan vähän ehkä sitä, mihin oltiin tulossa, että vaikka tehdään sisäistä työtä, niin silloin tehdään jotain hyvin konkreettista. Että tässä samalla niin kuin haetaan sitä ja pohditaan sitä, että meillä on kaikki se kokemus, mitä meillä on maailmasta. Ja meillä alkaa olla tietoa siitä, mitä se meidän oma lahjakkuus on, miten se löydetään, miten sitä voi käyttää. Että tämä niinku retki alitajuntaan ja siihen koko elämän niinku kuvioon, niin se on niinku myös sitä, että me niinku haetaan se voima siihen liikkeeseen, joka on alkamassa sinne, että me tehdään jotain todeksi. Että sen ei tarvitse niinku tapahtua vielä. Joo, mutta ja kuitenkin hyvin, hyvin konkreettista ja rakenteellista toi lanttien kuningas kumminkin edustaa, että se toi. Todella hieno vastaus ikään tälle intuitiolle, että mitä sieltä kumpuaa. Sieltä kumpuaa hyvin vakaata ja varmaa tekemistä. Kyllä, kyllä. Siinä niin kuin jos mennään tosiaan sinne tarot-maailmaan, niin siinä ymmärretään se, että me eletään muutoksessa. Siinä ymmärretään se, että mitä tarkoittaa se, että sitoudutaan johonkin. Nyt haetaan se sitoutuminen ja ymmärretään se, että maailma on muutoksessa. Ja kuinka me käytetään sitä meidän talenttia nyt? Kyllä. Tärkeä juttu. Kyllä. Tärkeä juttu. Pistetään se tuohon ensimmäiseksi. Kyllä. Hieno homma. Hienoa. Sitten Oinas on meillä seuraavana kuviossa. Ja Oinashan tulee niin kuin mielenkiintoisesti tuohon Saturnuksen ja Marsin välimaastoon. Toki on aina toi Pluto säilyttää neliöaseman sinne Oinaaseen, mutta nytten katsosin kyllä aika suurella mielenkiinnolla tätä kuvioa ja sitä semmoista järjestelmällisyyttä ja ennen kaikkea täältä semmoista sopeutuvuutta, joka tulee Marsille, Mars kaksosissa, niin antaa semmoisen kyllä, se tuo siihen liikkuvuutta ja kyllä. Sen, että hyväksyy sen kokeilevuuden. Joo. Että tämä ei ole niin vakavaa. Muutkin mokaa. Se sopii muutenkin Oinaalle hyvin toi. Niin on. Toi kuvio. Ja Mars Oinasta hallitsevana merkkinä tällaisessa asemassa, niin antaa kyllä Oinaalle sitten hyvän semmoisen rakennus,
paikan ja elämän rakentamisen kehikon. Kyllä, kyllä siis toi on ihan mainio, että kun siinä on, se vaatii aina vähintään ton tasoisen, niin kuin, ton tasoisen se, niin kuin, voiman niin kuin Mars, että se tuo sen niin kuin, todeksi ja aktiiviseksi ja lähelle esimerkiksi ton Kiiron voiman, mikä nyt asuu siellä Oinaassa. Kyllä. Niin tota, nyt niin kuin sen oman niin kuin luomisen ja voimankäytön ja ilon ja etsimisen kautta, niin tämä on niin kuin aina semmoinen parantumisprosessi. Joo. Ja rakenteiden uudistuminen silleen parantavalla tavalla. Kyllä, ja sitten tosiaan Oinailla ihan varmasti sitten omassa sisimmässä on sitä parantavaa energiaa käytettävissä niin kyllä, suhteessa kyllä, taas näin. Muihin, että se kanssa on semmoinen upea juttu, ja sen verran tuosta voi tietysti Kiiron Oinaassa jutusta vaan sanoa, että kun Oinaalle tulee se tunne, että tässä olisi nyt se paikka, niin kyllä se on siinä, että se on, kun se tulee nopeasti, se on niin kuin salama, ja sitten voi toimia, voi välittää sen parantavan, auttavan tai ohjaavan viestin. Mm. Sitten jos sitä joku kaipaa. Jep, kyllä. Hyvä. Mitenkäs? Minun vuoro. Kai sä yletyt tonnekin. Joo, mun ei tarvi ihan tarpeen sinne. Vaatis. Tää oli tää Oinaan kortti täällä pikkusen. Ai se oli piilossa. Se oli siinä. Oho. No koko lailla jännä, mutta tämähän on niitä, jos Crowleyn pakas, tää on tosi pelottava kortti, tää joulumuus. Tää on miekkojen ysi. Mutta niin, joo, kyllä mä sanoisin, että ollaan varmasti tekemisissä niin kuin aika merkittävien juttujen kanssa. Merkittävien juttujen kanssa, että niin kuin ehkä tuohon Kiiron teemaan nyt liittyy Oinaalla sitten aika paljon semmoinen, että kaikkinainen niin kuin sellainen sääli pois. Joo, sääli pois, mutta myös niin kuin niin kuin se, että ei vaan niin kuin niin, ilman muuta se, ettei että sitä julmuutta kohdista myöskään itteensä ja katsoa sitä, että mitkä on niitä haavoittavia juttuja omassa elämässä. Kyllä. Ja korjata niitä. Joo. Se tarkoittaa, sitä sä varmasti tarkoittaa, että täytyy niin kuin ottaa se, koska toi Mars-Kiiron yhdistelmä on tuossa nyt aktiivinen. Niin, ja se on hyvä. Se on hyvä, että tässä on vähän niin kuin sellainen sävy, että sellaiset niin kuin, tosiaan aika säällittä täytyy ilmoittaa, että missä mennään ja että tämmöinen ei mulle oikein nyt sovi. Joo, ja justiin tämä on hyvä kortti, tämä on aivan loistava kortti tähän siinä mielessä, että silloin kun parantaa itsensä, niin näennäisesti joutuu olemaan kyllä julma ympäristöä kohtaan, ei negatiivisessa mielessä, vaan se, että mitä se ympäristö odottaa sulta. Niin siihen niin kyllä oikeastaan niin ole syytä mennä liikaa vastaamaan. Koska tämä Kiiron Oinaassa tarkoittaa, että Oinaat on paranemisprosessissa. Kyllä. Ja samalla he parantavat, niin, myös sen oman prosessinsa kautta. Että niin, totta kai, että kyllä. Oinas saa sen oman elämän jengoille, niin se lähipiirin elämä tulee jengoille väkisin. Aivan. Kanssa. Ja vaikka on vähän niin kuin ikään kuin olevinaan julma muitakin kohtaan, niin se on vaan niin kuin oikein. Se on sitä rajojen asettamista. Se on niin kuin rakkauttahan se rajojen asettaminen. Rehellisyyttä. Rehellisyyttä. Kyllä, näin ehdottomasti. Joo, vahva kortti ja vahva kuukausi Oinaille. Joo. Ilman muuta. Vahvisti aika paljon tätä laatua täällä. Joo, kyllä. Antoi sille ehkä just oikeanlaisen kuvan. Jep, hyvä. Näin. Härkä. Kyllä. Härkähän on ollut ja on yllättävän huikeassa roolissa nytten koko vuoden. Uranus on siellä härässä ja tosiaan neljössä tonne, tai neljössä Saturnukseen, näin se menee. Ja Uranuksen merkki eli härät on niin kuin niitä, jotka niin kuin pistää vanhaa maailmaa lakoon jollain tavalla. Kyllä. Kyllä mä näen sen niin kuin ihan samalla tavalla, että toi on vähän tollainen käänteinen, kun
Uranus on niin kuin toi vesimiehen merkki, missä se Saturnus on. Aivan. Mutta Saturnus on sitten vesimiehessä. Ja siis toi uraninen laatu on tavallaan, niin kuin, jos ajatellaan härän, niin se on tuplana ja sitten se on niin kuin härän merkille niin kuin aika oudon tuntunen. Mutta tässä joudutaan menemään niin kuin niin konkreettisiin asioihin ja elämän perustoihin. Että mä uskon tosiaan, että siellä härissä on sellaista vahvaa, pysyvän ja kestävän muutoksen laatua. Joo, ja rakentamista. Ja rakentamista, että siellä niin kuin nähdään nämä ristiriidat ja niin kuin epätotuudet ja outoudet, mitä niin kuin liittyy moniin asioihin. Ja se, että löytää sen todellisen sisällön ja aidon informaation ja kaiken, niin, ja pystyy toimimaan sen kautta, niin siinä on kyllä haastetta. Mutta se on niin kuin tosi dynaaminen ja hieno prosessi, että uskon, että se on tavallaan niin kuin laatuna sellainen, että kun se kääntyy tänne uudistumisen puolelle, niin sitten ollaan aika pitkällä. Kyllä. Kyllä mä oon ihan varma, että härät niin kuin tämän vaiheen kautta saa semmoisen vähän pakonomaisestikin, niin saa semmoisen vahvan tuntuman omaan itsenäisyyteen ja omaan vapauteen, omaan riippumattomuuteen. Ja sitä vakaa tulee siitä etenemisestä vakaata ja ennen kaikkea niin tähän muutoksen aikaan sopivaa. Kyllä, kyllä. Härät on niin kuin loistavia yhdistämään sen sinne konkretia ja tekemään siitä niin kuin jotain ihan todellista. Kyllä. Ja tämähän on niin kuin tämä Saturnus-Uranus-neliöteema tässä on vähän niin kuin koko vuoden, niin mutta nyt se on niin kuin maaliskuussa aika tosi aktiivinen. Kyllä. Ja hienolla tavalla, että sitten taas tämä aurinko, Venus, Neptunus, niin se on sekstiilissä tuonne härkään. Se antaa sitten härälle vielä vähän lisää sitä intuitiivista ja härän omaa Venus-energiaa, sitä kauneusmaailman ymmärtämistä. Että kyllä. Jep. Noin, minkälainen kortti sitten mätsäisi tähän vapauden löytämiseen? Aivan. Mikä on tarotin salaisuuksien viesti härille? Oho, mä nostelen näköjään näitä hovikortteja nyt täältä, mitkä kertoo aina niin kuin jonkinlaisesta voittamisesta. Ja siitä, että jonkinlainen läpimurto ja tasapaino ja uusi voima on saavutettu. Ja tämähän on miekkojen lähetti. Ja ollaan todellakin siellä ihan konkreettisessa maailmassa ja sen tiedostamisessa ja uudelleenmuotoilussa. Että tämähän on niin kuin tällainen suorastaan lähes balettitanssijan näköinen hahmo, joka niin kuin kaikella keveydellä katsoo sitä ympäristöä ja niin kuin katsoo sitä, että mitä tässä on nyt niin kuin katsoo, että mitä tässä on siivottavaa ja korjattavaa ja mitä me muutetaan vielä ennen kuin me siirrytään nextille levelille. Joo. Että aika tiedostava juttu sitten niin antaa sille härälle taas semmoisen laadun, että se mitä tapahtuu, niin että silloin nyt on sellainen aika, kun se voi olla sen korkeamman tietoisuuden mukaista, eli todellakin tiedostettua, ei järkeistettyä, vaan tiedostettua. Joo. Et se on vähän, tai se on ihan tyystin eri juttu. Aivan, ja se on niinku mun mielestä hyvä kuva siitä, on toi niinku heti kuun alussa oleva toi Jupiterin ja Merkuriuksen yhtymä tuolla vesimiehessä. Että se tuo niinku vahvan sellaisen uudistusimpulssin, joka lähtee siitä tiedostamisesta, että se, että se on neliössä, niin mä näen sen niin, niin dynaamisena. Kyllä. Että se tosiaan, missä asteissa se niin kuin olikaan siinä. Se on tuossa 17. Joo. Mutta joo, ehdottomasti. Että siihen tulee aika vahvasti toi neptuninen laatu mukaan tuohon. Että siinä on nimenomaan se ei ole semmoista ihan puhtaasti rationaalista, vaan niin kuin siinä on vähän kaikki niin kuin voimat mukana. Joo, vähän niin kuin sanoit tästä palettitanssijan fiiliksestä. Siinä on semmoinen keveys ja samalla iso viisaus matkassa. Joo, huikeeta sellaista niin kuin
tavallaan ylivaltaa sen konkretian yli, että joo, pystytään vähän irtoon siitä ja katsoa sitä ja sitten tekemään kuitenkin asioita ihan todellisesti. Kyllä aika jännä maailma härille. On kyllä. Upeeta. Sitten kaksoset. Joo. Siellähän Mars viihtyy siellä kaksosissa koko lailla tuota kuun alusta lukien, että sehän tulee sinne joo, jo neljäs päivä. Joo. Neljäs päivä tonne kaksosen merkkiin. Ja, joo. Ja tota, jatkaa sillä kulkuaan, että ei sillä oikeastaan ole mitään semmoista, se kolmio Saturnukselle osuu tonne sitten mm-hmm. maaliskuun 22. päivään, eli aika lailla kevätpäivän tasauksen korville. Kyllä. Mutta hienolta, tämä näyttää ihan oikeasti kaksosten jotenkin semmoiselta etsikkoajalta. Kyllä. Määritellä kyllä, omaa elämää, asettaa sitä johonkin tiettyyn kyllä, suuntaan. Ja kyllä. Ja tuossa niinku mun mielestä se on hyvin paljon tuo kaksoslaatu sitä, että koko aika etsitään ja voitetaan niitä vanhoja malleja ja Mars niinku sopii nyt sinne aivan äärimmäisen hyvin. Mm-hmm. Että tämmöisessä ajassa kaksoset on nyt niinku tosi aitiopaikalla toimimassa ja katsomassa. Ja toi kolmio tuolta veskarista, tuolta Saturnukselta, niin nyt se tekee niinku hommasta pikkasen vakavaa. Joo. Mutta se on niinku vaan hyvä asia, koska silloin se vaikuttavuus ja toiminnan niinku merkitys alkaa niinku valjeta helpommin vähän enemmän ja tajua, että jaa, tässä onkin ihan niinku vakavista ja isoista asioista kyse. Mutta silti mä haluan elää tämän laatuni mukaan ja tutkia tätä. Kyllä, ja niin tosiaan löytää siitä uusia näkökulmia. Ja siihen tulee, se on hieno, noususolmukin on siellä kyllä, kaksosissa, että se vielä vahvistaa tätä kaksoselle kuuluvaa ajankohtaa myöskin tällaisessa uudistuvassa ajassa, jossa mennään kyllä, pitkiä syklejä, niin kaksosella on tällä hetkellä ihan nätti rooli on, tässä on, tekemisessä. On todella hieno aika. Vaikka siis totta kai niin kuin tämä aika asettaa meille kaikille aika älyttömiä vaatimuksia. Ja, totta. Ja jos ei niin kuin tiedä asioista välttämättä kauhean paljon, eikä ole ehtinyt tutkia tarpeeksi, jos on esimerkiksi hyvin nuori tai muuta, niin aika on todella vaativa. Mutta mä uskon, että niin kuin tollainen Saturnus Mars kolmio niin kuin myös nuorille ihmisille niin kuin sen oman itsen ja itseoivalluksen ja semmoisen tästä muodostuvan itseilmaisun kanssa, niin tämä on niin kuin loistava aika löytää sitä. Kyllä. Voimaantua. Kyllä, voimaantumista lisää sitten kiiron vielä tuolta. Juuri näin. Ihanaa, mahtavaa. Mahtavalta kuulostaa. Tämä on, kaksoset on niitä, jotka pistää joka tapauksessa nyt aika lailla tuulemaan ja on se energian käytössä, aloittava energia. Kyllä. Jes, mitenkäs se käynnistyy tuolta? Katsotaan, se löytyy tuosta. Ja mä vaan näitä. Sauvoja. Joo. Nyt vaihdettiin. Vaihdettiin kuule sauvoja. Tämähän on just tämä. Tämä on näitä, niin kuin mä oon aina sanonut, että tavallaan hauskimpia kortteja koko pakas. Tämä on, sauvothan edustaa sitä tahtoa. Tahtoa tulta. Ja nyt ollaan, niin kuin, nyt ollaan siellä alueella, että rakennetaan sitä omaa tulevaisuutta ja katsotaan, että miten se rakentuu. Ja tämä on se nopeusniminen kortti siellä Crowlin pakassa, mikä kerkeys, notkeus, niin, mikä niin kuin kertoo sulle, että se on ihan sama, mitä sä teet. Mm. Kaikki suunnat on yhtä hyviä. Kokeile, joo, mee, tee. Tee ja onnistu ja epäonnistu, onnistu ja epäonnistu. Joo, ei niin kuin, sille ei ole mitään väliä, kunhan sä teet. Niin.
Kunhan sä teet, kunhan sä kokeilet, kunhan sä inspiroidut, kunhan sä innostut, kun sä löydät vaan jotain. Niin antaa palaa. Niin antaa palaa. Tämä on ihan niin kuin loistava kortti siihen. Kyllä se vaan sopii tuohon kaksosen laatuun loistavasti. Joo, ja Mars. Niin kuin, Marsiin, joo. Mars kaksosissa, niin toi on niin kuin loistava kortti siihen, että etitään se oma tie, että ei kannata tosiaan ottaa niin kuin liian vakavasti asioita, että tällä hetkellä. Että tärkeintä on se, että pidetään itsensä niin kuin pitää liikkeellä. Innostuvana ja liikkeellä. Kyllä. Jee. Yeah. No niin, hyvä. Sitten meikäläiset rapu sitten tähän kehiin. Ja sitten ravun kannalta, kun katselee vähän, että mitäs kuviot tähän rapuun sitten tulee, kun se itsessään on aika lailla tyhjänä, niin sitten tullaan tähän oikeastaan, mistä me lähdettiin liikkeelle, eli tähän kyllä. Kalojen hyvin, hyvin intuitiiviseen kuvioon, joka siellä on. Ja kun ravut on ollut, ja tietysti jossain, ja aika monessa määrin on vieläkin kohtalaisen paineen alaisuudessa näitä muilta kuvioita, niin maaliskuu näyttäisi ravuille kevyemmältä, semmoiselta inspiroivalta kuukaudelta, ainakin mun niin kuin tunnelma, että löytää jotain ehkä ainutlaatuista, ton Venus ja Neptunus on jotain kanssa sellaista oman arvomaailman löytämistä, ja sieltä vielä jotain sellaista, joka löytyy flowssa. Että se ei löydy niin, että mä etsin kauheasti, vaan se ilmaantuu, kyllä. Ilmenee sinne. Kyllä, kyllä. Kyllä, että se on, toi Neptunus on aika vahva semmoinen niin kuin inspiraation ja tosiaan niin kuin ilmestyksen kuvaaja. Että tuolla niin kuin mä mietin sitä että se tavallaan toi Pluto tuolla, kun se on samoissa asteissa kuin oikeastaan kuin toi kalojen hässäkkä tuossa, niin, mä uskon, että tavallaan niin kuin ravuissa se tapahtuu ehkä vähän niin kuin vielä semmoisena vahvistuvana vastareaktiona sille ahdistukselle, mitä tämä ympäristö tuottaa. Joo. Että se vie niin kuin sellaiseen ja niin kuin kehottaa ja ohjaa niin kuin siihen sisäisyyden suuntaan ja siihen, että niin kuin on valmis niin kuin menemään syvempään ja syvempään hiljaisuuteen, jossa alkaa niin kuin se henkinen maailma niin sanotusti puhua. Kyllä. Kyllä, kyllä tässä hyvin semmoinen voimakas meditatiivinen laatu tänne ravun maailmaan tulee positiivisessa mielessä, ja ehkä sillai, että sitä on aika helppo. Et sinne on niin kuin helppo lähteä putoamaan tai uimaan tai kulkemaan sitä vähän niin kuin usvaista polkua positiivisella tavalla. Että ei tarvitse tietää, ei tarvitse tunnistaa, eikä tarvitse nähdä niin tarkasti, mihin on menossa, kunhan menee hyvällä fiiliksellä. Joo, kyllä. Että se on tosiaan toi niin kuin tiedostamisaspekti, mikä tuossa kuun alussa on tuolta vesimiehestä, niin sekin on vähän tuollainen vaativa nyt. Että niin se ehkä omalla tavallaan niin kuin kehottaa siihen, että kun tämä tilanne nyt tosiaan on tällainen, että en mä voi niin kuin pelata varmaan päälle, niin. Tai en mä voi tietää. Aivan. Se on ehkä se paras niin kuin tiedostamisen läksy tällä hetkellä ravuille niin kuin tässä maaliskuussa, että ymmärrä se, että sä et voi tietää, mutta silloin sun täytyy löytää niin kuin joku perusluottamus siihen, että mitä tapahtuu. Niin, että tapahtuuko mitä, tapahtuu mitä vaan. Kyllä mä pärjään, kun mä pysyn tasapainossa itseäni kanssa, joo. Ja löydän itsestäni. Niin kuin se. Tulee huonoja päiviä ja näin poispäin, ja mitä vaan voi tapahtua. Kyllä. Se nyt on nähty. Joo, ja ei tarvitse löytää selitystä. Niin. Kaikille asioille vaan. Kyllä. Vaan luottaa siihen ja katsoa, mitä tässä nyt tehdään, koska intuitiohan toimii hetkessä. Eli kun jotain tapahtuu, niin silloin vasta voi löytää
niin kuin vastausta siihen, että okei, mikä sitä homman nimi oikein oli. Mm. Yes. No niin, mutta sieltä. Mikä se ravua puhuttelee, minkälainen hovikortti sieltä sitten niin. ravulle. Mä otan nyt Seppo sulle ja muille ravuille. Joo, no ei, hyvää päivää. Tähän Graulipakas yhdistetään rapuun tämä vaunut, 7. suuri salaisuus. Ja tämähän on hirveän kaksijakoinen kortti. Mm-hmm. Et mä näen sen, että mistä tässä nyt puhuttiin, siitä sisäisyydessä käymisestä ja siitä herkkyydestä. Niin tämä on iso valinta. Iso niin kuin valinta. Hmm. Ja et sen voi ottaa niin, kuin, niin sanotusti ilon kautta, että miettii sitä, että miksi mä sitten kohta, kun mä oon päässyt näin pitkälle ja mä tiedän paljon asioita ja osaan paljon asioita, mutta että tilanne on muuttunut, millä motiivilla ja minkä takia mä nyt sitten seuraavaksi mitä asioita teen. Kyllä. Tämä on niin kuin loistava kuukausi siihen pohtia se, että niin, mitä mä palvelen. Joo, mikä hevonen mua vie. Niin, ja kuulostaa tosi, tosi upealta kortilta tuossa vaiheessa, että silloin kun tällainen vahva intuitio ja semmoinen intuitiobuusti on liikkeellä, niin se tuo todennäköisesti tullessaan aika lailla uudenlaisia kuvioita. Ja silloin sen justiin tämä vaunut kuvaa niin hienosti sitä, että katos nyt niin kuin tarkennettava vähän tätä suuntaa, että mihinkä sä meet. Että nyt sä löydät sen, että luota siihen, että tämä niin kulkee hyvin tohon suuntaan, että mennään näillä vaunuilla sinne. Aivan, ja se on, ja siinä on niin kuin tosiaan tärkeää oikeastaan niin kuin miettiä sitä myös sen kokonaisuuden kannalta. Että tämä vahvistaa sitä, että kyllä sä oot aikamoinen mestari. Just. Siinä laadussa, mitä sä olet. Kyllä. Ja sä oot päässyt tosi pitkään. Mutta mihin sä aiot nyt käyttää sitä? Joo. Eikö me olla kaikki niinku rakentamassa täällä parempaa maailmaa? Että niin ei sun tarvi minkään niinku loiston tai hyvältä näyttämisen takia tehdä yhtään mitään. Tämä kortti myöntää, että sä olet mestari. Käytä sitä hyvin. Joo. Tee hyviä asioita sitten, kun lähdet taas liikkeelle. Nyt voi hetken hengähtää ja pysäyttää ne vaunut. Joo. Hienoa. Tämä anto kivan säväyksen tuolle Raun astromaailmalle. Jee. Jee. Ja sitten leijonat kehiin. Joo. Eli leijonan maailma on tietysti noin yleisesti ottaen, kun siellä on Saturnus ja Jupiter tuolla oppositiomaisemissa, niin sehän tuo leijonalle myös sellaista oikeastaan valinnan vaativuutta tässä tilanteessa. Ja ennen kaikkea ehkä just jotain sellaista, että semmoinen kysymys mun mielestä, että mikä on sun omaa, mitkä on sun raamitta, mikä on sun kehikko, minkälaisia vaatimuksia sä asetat itsellesi, minkälaisista vaatimuksista sä oot valmis luopumaan ja mistä velvoitteista, että pystyykö näkemään, että mikä siellä ei enää palvele sua eikä ketään muitakaan. Että aika mielenkiintoinen haaste leijonalle, joka suuntautuu ulospäin ja aika helposti joviaalisti ottaa kyllä myöskin vastuuta siitä ympärillä olevan maailman niin kuin toimivuudesta ja siitä, että siellä hommat pelaisi ja pelittäisi. Niin on, kun se leijonan laatuun liittyy niin kuin aika paljon koko aika se oman raamin ylituleminen niin, sen rohkeuden kautta, että koko se laatu on aika paljon sitä, että ylitetään niitä omia rajoja. Niin. Ja niin, sitten niin kuin nyt oikeastaan niin kuin mä näen tolle, että kun noi paistelee tuolta vesimiehestä, niin ne paistelee ikään kuin, niin kuin aika kaukaa. Joo. Sillä lailla, että sun täytyisi oikeasti nyt niin kuin nähdä aika pitkälle. Kyllä. Ja katsoa aika pitkälle. Ja muistaa se, että tämä ei nyt kuitenkaan, vaikka sä yleensä niin kuin elät niin kuin aika vahvasti tässä ja nyt. Niin. Niin tämä on maraton. Joo.
Joo, leijonat on maratonilla ja joutuu, niin ihan oikeasti on tosi hyvä, että nyt se on niin kuin pakko katsoa sitä, niitä resursseja ja sitä jaksamista, että mihinkä saa sitä energiaa, kuinka paljon sitä on ja minkä verran sitä voi justiin nyt käyttää. Niin. Että eihän tässä periaatteessa isoa hätää, Kiironin kolmio, Marsin sekstiili naputtaa kumminkin tonne leijonan merkkiin. Siellä on jännästi vähän tollaisia niin kuin tuollaisia pieniä haasteita, jotka on vähän silleen niin kuin ovelasti tavallaan piilotettuja. Ja sitten siinä on kuitenkin niin kuin se tavallaan niin kuin se kuvio on kyllä siltikin ihan hyvä. Joo, joo. Mutta joo. Niin, mutta se tuossa ehkä tavallaan vähän liian helpostikin niin kuin tuollainen Mars-sekstiilikin niin kuin vie siihen, että jatkaa niin kuin mitään ei olisi, niin aivan kuin mitään ei olisi tapahtunut, mutta kuitenkin siellä on niin kuin noi kaloista ja tuolta niin kuin kauriista tuleva toi Pluto, Neptunus, Venus, aurinkohässäkkä, niin kyllä se sinne vaan kummasti niin kuin vaikuttaa sekin. Kyllä. Että niin kuin se semmoinen pieni niin kuin sisäisen prosessin kaipuu on varmasti niin kuin olemassa, että kaikki ei mene ihan niin. Ehkä tulee vähän sellainen olo, että ehkä tämä nyt ei mene ihan niin kuin tällä niin lailla, kun tehdään, on tavattu tehdä. Niin, ei ihan sellainen tyypilliseen malliin, että ei. Siinä mielessä ehkä leijonalle hieno, ja leijonat ehkä ostaa sen jutun, että okei, että nyt sä saat ihan rauhassa levyttää. Ota iisisti. Niin. Vähän toi kuvio tuolta, että älä yritä liikaa, että kyllä sulta odotetaan ehkä aika paljon. Niin, ja itsekin odotat ja muuta, mutta niin kuin se että niin kuin sitä voittokulkua voi niin kuin pikkasen silleen jaksottaa, että kaikki deadlineit ei ole niin kuin huomenna. Kyllä. Joo. No niin, leijonalle. Joo. Kaivetaan sitten. No niin, tuosta, tässä on semmoinen mehevä kasa, se kun no se on niin kuin leijonalle. Aivan. No niin. Tämä viittaa kyllä aika vahvasti tuohon, mistä puhuttiin, että meillä protestanteilla nyt ei ole kauhean läheistä suhdetta tähän paaviin, mikä monissa pakoissa nyt on mennyt sitten ylipapiksi ja miksikä nyt on mennytkin. Mutta siis paavi on olemassa, se on olemassa meissä. Se edustaa niin kuin esimerkiksi hyvin vahvasti niitä meidän ihanteita ja ideaalia. Sitä sen paavin pitäisi niin kuin edustaa muualla. Ja tämä on niin kuin kutsu nimenomaan siihen niin kuin myös siihen henkiseen prosessiin. Että kun sä menet tuolla ja puskutat meneen, niin sun täytyisi niin kuin hengittää myös sinne ylös ja miettiä niitä omia ihanteita, kuinka ne elää sun elämässä. Että jos sulla on hirveän hienoja ajatuksia siitä, miten sun elämä pitäisi olla, ja sit se ei vastaa sitä niin kuin yhtään, niin se tekee ihan kauhean sisäisen ristiriidan. Ja se elämä alkaa tuntua niin kuin tosi tyhjältä ilman sitä, että sä niin kuin, ihan sama mulle, että millä tavalla niin kuin ihminen sitten niin kuin pitää sitä yhteyttä jollain tasolla, että se on aina niin kuin jonkinlaista rukoilua. Jos sä teet työtä, niin sä rukoilet. Jos sä oot vähäkään tietoinen siitä, että sä pyrit tekemään niin kuin niitä sun ihanteiden mukaisesti. Että ne sun ideaalit ja hienot filosofiset jutut ja kaikki niin kuin pääsis jollain tavalla toteutumaan. Joo. Kyllä. Joo, aika huikeeta pitää tuota kolminkertaisesti kirkastettua valtikkaa tuossa myöskin. Että se on se tavoite. Se on se tavoite niin kuin olla monella tasolla tosiaan tietoinen ja vahva. Ja nythän leijonalta niin kuin odotetaan sitä, ja leijonan tulee odottaa itseltäänkin, että mä olen vahva tässä omassa tietoisuudessani ja ymmärryksessäni, ja että mä uskallan toimia niin sillä tavalla, että se valta on mulla tässä. Että mun on nyt uskallettava vaan päättää täältä käsin. Kyllä. Eikä sieltä, että mitä se yleisö odottaa. Joo, nimenomaan. Toi on ihan hyvä. Kyllä se leijona on niin kuin se, kyllä siinä minuuden voimassa se edelläkävijä, ja se täytyy niin kuin laajentaa kaikille
kaikille elämän osa-alueille pikkuhiljaa. Kyllä. Leijonat on viisaita. Joo. Maaliskuussa. Kyllä. Sitten me katsellaan neitsyen merkkiä seuraavaksi. Se tulee tosta noin ja neitsyen merkkiin tietysti osuu tämä mielenkiintoisessa kulmassa kalat. Kalojen merkistä toi Neptunus, aurinko, Venus. Joo. Kun se on siellä oppositiossa, niin se heittäähän se pientä haastetta tämmöiselle ehkä niin kuin aika järjestelmällisyyteen pyrkivälle neitsylle. Hmm. Kyllä se totta on, että se on jännä, kun mun mielestä noi on aika tärkeitä prosesseja, noi oppositioprosessit, että joku toimii niin kuin oikeastaan sun laatua vastapäätä. Että sun täytyy niin kuin tavallaan pyrkiä aina jollain tavalla sinne. Ja se kiinnostus niin kuin monesti jos katsotaan, niin esimerkiksi niin kuin vastamerkki-ihmiset, niin on kyllä väistämättä jotenkin hirveän kiinnostuneita toisistaan. Mm. Koska siellä on niin kuin niin erilainen laatu, mutta siinä on jotain, joka yhdistää. Niin ja jotain jännää. Aivan. Ja niin kuin, jos kalat on sellainen hirveän sisäinen ja kokonaisvaltainen ja niin kuin neitsyt vastaavasti sitten niin kuin aika ulkoinen ja yksityiskohtainen, niin ne laadut täydentää niin hyvin toisiaan, että tämmöinen haaste, että mennään sellaiseen sisäiseen herkkyyteen ja pyritään löytämään sitä niin kuin kokonaisuutta sieltä silleen intuitiivisesti, sitä elämän kokonaisuutta, niin se on neitsyölle tosi outo laatu ikään kuin, joo, mutta se on niin kuin semmoinen, mikä hirveästi vetää. Kyllä, ja mä ajattelen niin, että kun neitsyt on tarkka niin kuin symboliikan ja merkkien suhteen, niin tällainen laatuhan näyttää nimenomaan sellaisia merkkejä ja sellaista symboliikkaa elämästä, joka paljastaa jotakin, paljastaa sellaisia asioita, jotka ei ole sen neitsyn niin kuin olettamalla tasolla tai olettamalla tavalla olemassa. Ja itsekriittiselle neitsylle, niin siinä on, sen tulisi ehdottomasti olla helpottava juttu. Kyllä. Nähdä, että hei, mä oon nyt veikannut vähän väärää hevosta. Niinpä. Ja mä voin niin kuin luopua tästä, mun ei tarvi enää haaskata sinne panoksi. Kyllä, toi oli tosi hyvä juttu. Mä tykkäsin tosta ihan kauheasti. Kun niin kuin neitsyt on tavallaan just sen ilmiömaailman suuri asiantuntija. Aivan. Ja sit sä näet, että toi kertoo nyt niin kuin vahvasti toi juttu, että tämän täytyy olla jonkinlainen viesti mulle. Joo. Että mä en niin kuin oikein muuten osaa tätä selittää. Joo. Mä en osta tuota. Joo. Tässä on niin kuin nyt joku juttu. Joo. Ja se on niin kuin, se niin kuin puhuttelee neitsyttä. Ja vie ehkä justiin sitten sellaiseen intuitiiviseen tilaan, että sä pystyt niin kuin samastumaan siihen, että mä niin kuin ainakin toivon, että neitsyöt justiin tässä kuussa saa sellaisia niin kuin oivalluksia, että siinä ulkomaailmassa on jotain, joka saa tämän prosessin käyntiin. Niin, just niin kuin sumu hälvenee. Joo. Oho, tää on, okei, täällä onkin tällaista. Aika jännä. Joo, ja näkee asioista, mitä muut ei välttämättä huomaa. Sekin on tärkeää, kyllä, että luottaa siihen, että mä näin ton ja sitten kysyy, näitkö sä, en mä nähnyt mitään. Mm. Joo, näin se helposti menee. Joo. Jaha, mikäs tämmöistä näkemystä voisi kuvata sitten? No sepä. Oliko se nyt sun vuoro vai mun vuoro? Odotas, mä nostin ravuille. Sä nostit ton paan. Aivan, se on sun vuoro. Onko se mun vuoro? Katso, mitä neitsyet. Neitsyet saa nyt semmoista lisävalaistusta tähän maaliskuun. Mm-hmm. Joo, ehkä ne tosiaan ne pienet vihjeet siellä, pienet ilmiöt, pienet jännät jutut, niin tavallaan ehkä tuo tähän, että nyt palattiin tänne lanttien maailmaan hyvin lähelle oikeastaan. Jännä, että se on vähän kytköksissä tuohon kaloille annettuun niin kuin tähän lanttien kuninkaaseen, niin täällä ollaan kovasti samalla alueella. Että neitsyen
aika on ehkä hyvin paljon nyt sitä, että sieltä kun katsotaan, että miten tämä maailman peli järjestyy uudestaan ja sieltä tulee sulle jotain vihjeitä siitä, että niin että tämä on muuttunut, mä muutan omalla prosessilla nyt suhdetta joihinkin asioihin, niin sitten lähtee liikkeelle se, että tämä on uusi sitoumus. Joo. Mä voin tehdä uuden sitoumuksen, mä voin tehdä uuden suunnan, mä lähden uuteen toimintaan, joka vie mua ihan uuteen suuntaan. Mm. Ja tämä on niinku tosi, mä nimesin tämän kortin sitoumukseksi. Just. Koska musta se on sille hyvä nimi. Mikäs sen alkuperäinen nimi? Works, eli se on niinku käännetty toiminnaksi. Mm. Joo, mutta se on aika lähellä sitoumusta, kyllä. Tiedäks, kun mä kattelin sitä ihan käännöksinäkin. No mun mielestä se sopii erinomaisesti se sitoumus siihen. Kato mikä tuolla. No siellä on vielä Vesta. No siellä on Vesta. Ne itse asiassa, että ei sen suurempaa sitoumusta varmaan löydy kuin... Niin, että mun mielestä nyt niinku aika jännästi menee symboliikka tässä. Joo. Tässä, että niin tämä on tosiaan aika sellainen vahvasti uuteen, ihan konkreettiseen tekemiseen tähtäävä impulssi ja intentio. Että katsotaan, että okei, tämä on vähän muuttunut tämä pelitilanne ja mulle kerrotaan nyt tämä niin justiin silleen, että näinkö sä ton? Joo. Aha, mä olin ilmeisesti sitä ainoa. Joo. Ja niin kuin lähtee miettimään sitä, huolimatta, miten mä luon tähän suhteen niin. Ja lähden menemään sitä kohtaa. Kyllä. Että tässä on mahdollisuus. Joo. Joo ja niin, hieno, loistava kortti kyllä. Joo. Tuohon paikkaan, että justi vielä viittaa vähän siihen neitsyjen kykyyn. Niin kuin tämän kaiken, vaikka tämä on tätä, tällaista tulee hyvin... syvältä intuitiosta, mutta intuitiosta käsin näitä juttuja. Mm. Mutta neitsyöllä on joka tapauksessa aina olemassa se kyky luoda järjestystä siihen. Eli kyllä. Saada niitä palikoita osumaan kyllä. Kohdalleen. Ja nyt vaan kyllä. Aivan tämän kortin mukaisesti on uusia asioita nousee esille. Ja niille on olemassa selkeä paikka siinä elämässä. Kyllä. Kyllä. Ja neitsyt on niin kuin luonnollisesti niin tulevaisuusorientoitunut, että toi niin kuin sopii tuohon kuvioon jotenkin aivan mahtava hyvin. Joo. Hyvä. Sitten katsotaan, mitenkä se vaaka tähän vauhtiin nyt sitten oikein orientoituu. Sepä. Ei välttämättä ole ollenkaan huono kuvio, että täältä vesimiehestä, ilmamerkistä Jupiter ja Saturnus paukuttelee ja sitten... Sitten tuolta toisesta ilmamerkistä Mars. Niin aika nättiä tällaista kolmioasetelmaa siinä tarjotaan sitten vaaloille. Kyllä. Mun mielestä se on hyvä tavallaan, että on jo niin kuin välillä tietysti, kun nuo planeetat on tuolla... sillä lailla, että esimerkiksi tuo vaaka jää tyhjäksi, niin se on tavallaan mun mielestä se osittain lisää niin kuin sellaisia vapausasteita, että ne vaikutukset ja vaikutelmat ja ne energiat ei ikään kuin osu niin suoraan, vaan sä pystyt niin kuin punnitsemaan ja katsomaan sitä, että sä oot vähän niin kuin katsomossa, joo, ja mutta aktiivisena. Niin, ja mielettömän hyvin sopiva justiin tämä aktiivinen, se on johtava ilmaelementin merkki, että se yhdistää nämä muuttuvan ja kiinteän ilman laadut sieltä. Että no niin, tohon suuntaan mennään ja tällä tavalla tehdään. Kyllä. Ja varmasti on vaalla hyvä niin kuin meininki päällä, ihan konkreettisen tekemisen kyllä. Malli. Kyllä, ja mun mielestä toi on vaoillekin tärkeä juttu, toi Merkuriuksen ja Jupiterin yhtymä siinä kuun alussa, että se on niinku sellainen niinku voitto, että pääsee niiden omien niinku ajatustensa kanssa hyvin käytännölliselle tasolle, jos näkee sen tilaisuuden ja oivaltaa sen, että miten tämä homma menee, jos on niinku hereillä tuossa. Niin toi potkaisee tuon kuukauden niinku aivan loistavalla tavalla liikkeelle. Kyllä.
Kyllä, tosi hienosti, että toi Marskin tulee sinne kaksosiin, eli ilmaelementtinä kuun alussa, ja sitten on Jupiter ja Merkurius tosiaan vielä yhdessä siellä ihan kuun alkupäivinä, niin antaa aika hyvän semmoisen oivalluslähtölaukauksen. Kyllä, kyllä. Ja sitten niin kuin se vaikuttavuus ja se että tuosta kulmasta, tuolta vaakanäkökulmasta tuon niin kuin Saturnuksen ja niin kuin Marsin voimat pystyy yhdistämään sillä lailla aika hyvin, niin siinä pystyy parhaassa tapauksessa tuomaan siihen omaan niin kuin luovuuteen jotain niin kuin todella rakentavaa ja vaikuttavaa. Että siinä on niin kuin, ainakin pelikenttä on niin kuin auki aika isoille avauksille. Kyllä, joo. Tässä tulee mieleen, että siellä on niitä luottopelaajia ympärillä. Jotta, että syöttö tulee johonkin paikkaan ja vaaka ikään kuin osaa olla siellä oikeassa paikassa vastaanottamassa ja jatkamassa peliä. Kyllä, ja kun sä justiin sanoit siitä, että niin kuin johtava ilmanlaatu, kun se on niin kuin se Venus, että se on myös niin kuin se, tosiaan se sosiaalinen johtava laatu, jossa niin kuin koko sen niin kuin meidän sosiaalisen pelin, niin kuin pelin rakentaja on oikeastaan siellä niin vaakalaadussa ja sieltä käsin kun toimitaan, niin sieltä voi saada aina isoja asioita aikaiseksi. Kyllä. Yes. Mikäs tähän loistavaan ilmavaan meininkiin, minkäs kortin se sieltä siihen? Se on jännänä. No niin. Tuleeko miekkoja, mutta se on muuten, eikö se ole sun vuoro? On. Joo. Mä nostin tuon. Sehän on tossa. No niin. Noin. Wow. Ei muuten hassumpaa. No ei hassumpaa. Tää. Niin. Jos on vähän kaksijakoinen kortti toi vaunut, niin on myös niinku tää. Niin. Tämähän on tässä vanhassa paikassa nimeltään rakastaja. Joo. Ja se on niinku, mä sanoisin, että se puhuu tässä nyt niinku vaalle juuri vahvasti siitä, että mitään ei voi irrottaa kokonaisuudesta. Joo, ja nätisti tässä on tällainen näkyvissä, tällainen kolminaisuus tässä jutussa, että ei ole, että on niin kuin, ja positiivisessa mielessä tietysti se, että sulla on niin kuin kaksi näkökulmaa sovitettavana yhteen. Joo. Mutta sun täytyy niin kuin, siinä on, mä näen ton tosiaan sillä lailla, että koko tämä systeemi ja koko tämä kokonaisuus ja koko kosmos niin kuin rakentuu, ainoa koossava, pitävä ja rakentava voima on rakkaus. Ja silloin kun asioita tehdään rakkaudesta, niin se tarkoittaa tosiaan sitä, että sä et valitse mitään sieltä niin kuin rusinoita pullasta. Etkä niin kuin lähde menemään niin kuin tuossa tilanteessa, kun sä oot niin kuin suuren kokonaisuuden kanssa tekemisissä ja koko tämän uudelleenjärjestelyn ja kaiken kanssa, niin sieltä ei voi irrottaa mitään, vaan niin kuin tehdä asioita rakkaudesta ja katsoen sitä kokonaisuutta, että sä et voi keksiä mitään sellaista ideologiaa, että tehdään niin kuin mottipäisiä. Ei voi tehdä niin kuin mottipäistä päätöstä silleen, että niin kuin jonkun henkilökohtaisen edun tai niin kuin sen takia, että tämä on nyt niin hieno idea, että tämä pätee varmaan kaikkeen. Ei se toimi ollenkaan niin. Että se on niin kuin vaalle tärkeää, että katsoo sitä, että hei, me ollaan kaikki tavallaan tässä, eikä ihan tavallaan, vaan ollaan niin kuin samassa veneessä ja nyt toimitaan niin, että saadaan tämä homma toimimaan. Joo, ja kyllähän se. Se kuuluu tähän vaakaan on kokoava merkkeen semmoinen, että se pystyy näkemään niin kuin vastakkaisia elementtejä, laatuja ja yhdistämään niitä energioita kokonaisuudeksi. Ja silloin toi kortti sopii siihen ihan loistavasti. Töitähän se vaallekin teettää, että tämmöisessä tilanteessa, mikä tässä on menossa, niin sä sanoit ihan oikein, että ei voi kallistua, ei voi mennä
itse se vaan toiselle puolelle tasapainottamaan jotakin, vaan itse sä olet keskellä ja sitten sun tehtävänä on katsoa, että muut pysyy kans niinku oikealla, tietyllä tavalla niinku oikealla paikalla. Kyllä. Ja tai sä pystyt näkemään ehkä kaikkein eniten sen, että mitä se vaikuttaa, että mä oon tasapainossa, koska se tasapaino heijastuu sinne ulos. Että ei voi sanoa, että sun pitää tulla tännemmäs, missä tonnemmas, niin kuin justiin sä sanoit. Se ei toimi niin päin, vaan sieltä omasta tasapainosta käsin nähdä ja elää sitä kokonaisuutta. Ei ihan pikku juttu. Joo, kyllä. Kokonaisvaltaisuus on, kun se on hurja haaste. On se. Sen sai vaaka. Joo. Minkäs haasteen me annetaan sitten täältä Skorpionille? Eli Neptunus ja ilma, tai siis vesimerkistä, Neptunus, Venus, aurinko, kolmiossa sitten tonne Skorpioniin. Joo. Se on noita helposti, ainakin todellakin niin kuin, noin helposti ikään kuin imeytyy siihen oman ajan tunnelmaan, noin tuollaiset kolmiolaat, ne tulee sieltä vähän niin kuin enemmän tai vähemmän automaattisesti. Joo. Ja kyllä se varmasti niin kuin värittää tuota Skorpionin kuukautta aika vahvasti. Ja sitten siellä on niin kuin mun mielestä tuo esimerkiksi tuo vesimies, härkä, neliö tuolla, niin se tuo kyllä sitten hyvinkin paljon sitä dynamiikkaa siihen. Kyllä. Se, siinä mielessä niin sellainen jännästi, semmoinen, siinä helposti voisi ajatella, että se on kahtiajakoinen, mutta todellisuudessa mä koen tämän sillä tavalla, että Skorpioni on hyvin vahvasti tietoinen muutosprosessista, joka on käynnissä ja käy sitä läpi sisäisessä maailmassa ja siellä jotenkin sen siellä sisäisessä levottomuudessa myöskin, että mitäs nyt oikein tapahtuu ja missä nyt oikein mennään ja totta kai käy läpi sitä, niitä omia resursseja myös ja velvoitteita ja sitä raameja, että onko nämä nyt mun raamit, että se on niinku sitä koko vuoden kestävää prosessia. Ja nyt maaliskuussa tämä intuition pläjäys sinne, niin parhaimmillaanhan se toimii mun mielestä tosi vapauttavana juttuna. Joo. Ikään kuin löytää jostain, mistä ei odottaisi löytävänsä. Niin. Eli ehkä just sieltä sisäisestä maailmasta. Niinpä. Ja siis se jotenkin Skorpionilla se sisäinen maailma on niin kuin osittain itsellekin tuntematon, koska se on niin syvä. Ja mä uskon, että tämä aika on kyllä sellaista, että se herättelee todella paljon niin kuin ihan uusia juttuja ja toivon ja uskon, että ne on niin kuin hyvin rakentavia. Hyvin rakentavia. Nyt mä en näkisi, että niin kuin kannattaa tosiaankaan niin kuin yrittää missään nimessä ainakaan ihan liikaa. Joo, se on, että kyllä tämä tosi paljon puhuu sen edestä, että kun tämä Uranus ja Saturnus on neljässä, niin ne Uranukseen liittyvä kekseliäisyys, oivallukset, ja uudistuminen, niin että jos siellä on sitä yrittämistä ja sitä väkisin tekemistä, niin kyllä sinne aikamoisia kapuloita tulee rattaisiin sitten, että nyt se ikään kuin vaan ei silloin pääse toimimaan. Ja jos vapauttaa itsensä siitä aikaraameista, tuloksesta, vastuusta, niin se Uranus vapautuu, sitten löytyy ne uudet väylät ja uusi tapa toimia ja ihan varmasti erittäin hedelmällinen ja tehokas tapa. Tehokkaampi, voisi sanoa monta kertaa tehokkaampi kuin mitä millään yrittämisellä voi ikinä saada aikaa. Niinpä, kyllä. Että se on mä jotenkin uskon, että toi Saturnus-Uranus tekee tuollaisen niin kuin selkeän saumakohdan, että ikään kuin
siitä syntyy joku sellainen hyvin dynaaminen juttu, joka alkaa niin kuin, se on vähän niin kuin sellainen, pistäisi kattilan liedelle ja lietee vähän potkua. Niin. Että niin tota, siinä alkaa niin kuin tapahtua jotain sen niin kuin uuden ja vanhan suhteessa, että alkaa tulla niin kuin hyvin tietoiseksi siitä, että tässä on nyt tällainen selkeä saumakohta. Mm. Ja sitten se alkaa liikuttaa ja se avaa myös sitten sitä niin kuin, että sieltä se alkaa niin kuin kypsyä. Kyllä. Kypsyä se. Ja se on hyvin, hyvin semmoinen sisäinen ja jännä prosessi sitten. Että. Joo. Aika. Siis paljon vartioinahan skorpionit on sitten justiin sen, että mitenkä reagoi asioihin ja miten reagoi siihen mahdolliseen omaan levottomuuteen ja pieneen omaan ahdistukseen. Mm. Nehän on ehdottomasti positiivisia merimerkkejä siitä, että tämä ei ole sun maailma, että vaihda vähän suuntaa. Mm. Sitähän se kauniisti yrittää sanoa ensin, ja jos ei sitä usko, niin sitten se vähän sen niin kuin koventaa otetta. Niin. Niin. Ja siinä niin kuin täytyy ymmärtää se, että niin tota, mikä se oma roolikin ja omien valintojen rooli on ollut siinä, että missä tilanteessa ollaan nyt ja niin kuin vähän niin kuin katsoa sitä sitten uudesta näkökulmasta. Kyllä se semmoinen prosessi, hyvin skorpionimainen prosessi on nyt niin kuin kyllä maaliskuussa menossa. Kyllä, jees, mikäs, jaha, mikäs tarot maailman kortti siihen sitten tulee? Jaha. Joo, no, sehän sopii varsin hyvin, että tämä on tämä miekkojen vitonen ja tappio, että tota, niitä on nähty. Ja niistä on opittu. Niistä on opittu. Ja ainakin oppimassa. Että sillä lailla, että jos yrittää niin kuin tosiaan, kun tämä on tämä vitonen, tämä ihmisen numero, että jos mä kuvittelen, että mä oon vaan mä tässä ja mun pitää kaikki omilla voimilla niin kuin vääntää kasaan, niin kyllä niitä tappioita tulee. Mm. Että jotenkin tämä on varmasti hyvin paljon sellainen prosessi, että tässä alkaa niin kuin pakko löytää semmoisia uusia, tiedostaa uusia tapoja tehdä ja luottaa siihen, että mä oon tässä niin kuin osa tätä kokonaisuutta, eikä mun tarvi niin kuin olla se suuri sankari, joka pelastaa koko tämän pallon. Kyllä, että tosiaan tuohon niin sisältyy mun mielestä niin hienosti tähän tämä miekko ja ajatuksen maailma, että tuossa on kumminkin toi miekka tuossa keskellä oivaltamassa tai avaamassa sitä solmua, että mä tajuan, nyt mä tajuan, missä mennään. Mm. Ja mikä sen hienompaa, mikä sen upeampaa täällä, kun saada semmoinen ymmärrys, että niin kuin nähdä, että mitä on korjattavaa ja nähdä, tosissaan nähdä, että joku ei toimi. Aivan. Kyllä se on niin tuon skorpionin astrologisen vaiheen näköinen kortti, kun nyt vaan ikinä voi olla. Niinhän se on. Että nimestään huolimatta positiivinen kortti. On, koska se on niin kuin, tämä on nyt se vaihe, että niin tutkitaan ja oivalletaan se, että mä oon voimakas ihminen, mutta miksi tämä mun voimani ei toimi niin kuin mä tahdon. Ja sitten se on niin kuin, että ahaa, joo, että mun täytyykin tehdä vähän toisin. Kyllä. Ja loppujen lopuksi tosissaan, kun sen oivaltaa, niin se on ihan mielettömän vapauttavaa. Kyllä. Jee, ja me jatkamme matkaa sitten tänne jousimiehen maailmaan. Joo. Ja sieltä oikeastaan sinne aika jännästi sinne tulee toi Mars. Marsin oppositio vaikuttaa siellä ja sitten suhteessa Marsiin niin on Saturnus, Saturnuksen sekstiili. Mm. Se osuu mun mielestä, siis toihan on oikein makea. Kiiron mukaan niin se tulee niin kuin vielä, se on vielä makeampi. Niin se on vieläkin makeampi. Kuuluhan tuo jousimiehen laatuhan kuuluu etsiminen ja seikkailu. Sitten etsitään jotain, haetaan viisautta. Joo,
tässä vähän niin kuin muodostetaan nyt niin kuin sitä, kun se on se, että meidän täytyy löytää koko aika tosiaan se oma totuus. Mm. Me päivitetään sitä, kun me ollaan jousimiehiä. Mm. Ja sitten niin nyt se on niin kuin justiin siinä liikkumisvaiheessa sitten. Ja oivalletaan niin kuin hyvin paljon asioita siitä, että miten nämä rakenteet toimii joko mun puolestani tai mua vastaan. Ja se on aina niin kuin sellainen parantamis- ja parantumisprosessi tosiaan sitten tämmöinen vaihe. Että aika iso muutosvaihe varmasti, mutta mä näen niin kuin noin kulmat kyllä sillä lailla hyvinkin mehevinä. Kyllä, mun mielestä kans toi Marsin oppositio sopii tosi hyvin jousimiehelle siinä mielessä, että toi oppositio vaatii katsomaan, että pistään kiikarin silmille ja katso, että tämä suunta ei nyt näytä kyllä ollenkaan hyvältä, että onko täällä jotain muuta näkyvissä. Eli että kun tämä selvästi on tuollainen Mars-oppositio näyttää, että mä tästä työnnän kauheasti, mutta mä en pääse tässä eteenpäin. Mm. Sitä se niin kuin vähän pyrkii näyttämään. Mm. Ja jos havaitsee sen, niin no problem. Koska sitten ei enää tarvitse tuupata sitä kiveä, joka ei liiku minnekään, vaan on olemassa toinen reitti ja jousimies on etsijä. On. Ja, se... ja kaipaa tällaisia tilanteita itse asiassa. Pitää olla jännitystä ja pitää olla haasteita, mutta se niin kuin säilyisi mielekkäänä. Niin. Ja toi niin kuin, tuossa on niin paljon, toi vesimieslaatu kyllä niin kuin sopii kaveriksi, kaveriksi jousimiehelle kauhean hyvin. Että se on silloin niin kuin vahvojen oivallusten aikaa, että toi Merkurius, Jupiter, pläjäys, niin se jousimiehelle kanssa toimii niin kuin aivan loistavasti tuossa, että tämä kuukausi lähtee niin kuin siinä mielessä. Voi olla, että toi saattaa tulla aika helpostikin sellaisen niin sanotun oppimiskokemuksen kautta. Joo. Semmoinen oivallus, että tosiaan tämä ei nyt toimi tällä tavalla. Niin. Että, ja tärkeä asenne on, se niin kuin uskaltaa katsoa, että nyt ollaan tilanteessa, missä on löydettävissä toimivampia ratkaisuja. Joo. Ja helposti, yllättävän helposti. Yllättävän helposti. Niin, täällä ei ole niinku semmoisia, ei niinku aseteta kapuloita rattaisiin, vaan se oivallus riittää. Ja kun oivaltaa, niin sitten lähtee. Joo. Kyllä. Jep. Se on kyllä. Hienoa. Että tuossa niinku, niin, toi kala paketti, niin sekin mä näkisin, että tuossahan se asettuu sitten neljöön, että se on niin kuin, musta se tuo niin kuin tavallaan sellaista sisäistä dynamiikkaa oikeastaan, että ehkä niin kuin jousimies saattaa jopa yllättää itsensä sillä, että saa niin kuin niin uudenlaisia ideoita. Joo. Että niin kuin vähän sellaisen puolittaisen hämmennyksen kautta, niin kuin, että eihän tämä tarvikaan tosiaan olla tämän vaikeampaa, mutta niin kuin huomaan ajattelevani aika niin kuin eri tavalla kuin olisin olettanut. Joo, ja sitten aina toi Neptunus kavereittensa kanssa, kun se neljöön tulee, niin se taas ja aina se selkiinnyttää. Mm-hmm. Se voi hälventää sitä sumua siitä maailmasta ja auttaa näkemään, että tämä on näin. Se erittäin hyvin palvelee Marsin opposition kanssa, että kun vähän tökkää, niin sitten on suhteessa melko se helppo nähdä, että mihin se tökkäs. Että mitäs täällä on eri tavalla kuin mä oon ajatellut, että täällä olikin eri heimo asutti tätä saarta, mitä mä kuitenkin. Niin, aivan, just näin, kyllä. Yes. Okei. Okay. Kiva. Sitten jouskarin korttia, oliko se nyt taas mun? Se on sun puoli. Mun huki. Jousimies on jännittävästi piilossa tuolla. Sä oot taas siellä mehevässä kasassa. Mä oon tässä mehevässä kasassa. Tää on jännä, kun tää mentiin nyt niinku ihan... Tää taitaa olla eka maljojen kortti tässä sarjassa. Joo. Joo, että oli ihan hyvä oikeastaan tavallaan, että puhuttiinkin tuosta
vähän tuosta kala-asetelman aspektista, kun mulle tämä maljojen lähetti niin kuin on hyvin paljon tosiaan sellainen, että olisiko se oppimiskokemus. Kyllähän nimittäin Mars-planeettana toki kanavoi niin kuin hyvin paljon tunne-elämää Venuksen kanssa. Ja, niin, ja se, että tämä on ehkä niin kuin aika paljon semmoinen tunnepuolen oppimiskokemus, että niin maljojen lähetti on niin kuin mulle tosiaan henkilö, joka oppii niin kuin elämään täällä yhteisessä maailmassa ja konkreettisessa maailmassa niin kuin paremmin niiden tunteidensa kanssa ja valitsemaan sen, että milloin mä avaudun, milloin mä en avaudu. Ja tämän voisi nähdä niin kuin aika hyvin sellaisena lisämausteena tähän, että se on musta ihan loistava asia, että kun me ollaan, niin sä puhuit niistä heimoista. Joo. Että tällä saarella asuukin tämmöinen heimo, niin. Ihmissyöjäheimo, että ehkä mä nyt en jää aivan tähän saarelle kuitenkaan. Ei se tarvitse olla tietysti näin niin kuin dramaattinen ja paha juttu. Ei se oikeastaan ole paha. Ei se olekaan. Koska tähän tarkoittaa justiin sitä, että mä huomaan ennen kuin mä rantaudun. Niin. Mä huomaan, että joo, täällä ei ole. Tää näyttää vähän se oudolta, että mitäs mä nyt tekisin. Ja tunteellahan se homma pelataan tunteella. Ei se ei ole niinku semmoinen järkiperäinen juttu, vaan kyllä. Siinä mielessä sopii hyvin toi kyllä. Maljojen. Kyllä, ja Mars ohjautuu oikeasti hyvin pitkälle tunteella. No totta. Se on just se, että miltä musta tuntuu. Miltä musta tuntuu, voinko mä olla tässä ihan oma itseni ja toteuttaa itseäni ihan itsenäni. Aivan. Ja sitten niin kuin oppia se, että kaikkien kanssa sitä ei todellakaan voi tehdä. Aivan. Erittäin hyvä kortti Jee. Sopi taas tohon kuvioon. Kyllä ne aina sopii. Sitten niin kuin, ei sillä mitään. Ei me voida tietysti näitä niin kuin tarot meditaatioita aina tyhjentää, että kaikki voi. Onneksi ei. Onneksi jää jotain tulevillekin polville. Joo. Hei, Kauris. Joo. Kauris, joka on kantanut ja kantaa edelleenkin aikamoista muutosvastuuta. Joo, onneksi niinku, nyt niinku, sellaisella, niinku, mikä lienee, osaeläke. Niin, osaeläkkeellä, joo. Osaeläkkeellä. Että pian pääsee niinku koko eläkkeelle ja... Joo. Nyt niin kuin, et voi tosissaan jo vähän löysäillä. Ei ole enää niin tiukkaa kuin noi Saturnus ja Jupiter tuli sieltä pois. Joo, se näytti vähän aikaa. Se oli, mä en tiedä miten sä koit, mutta musta rupesi olemaan vähän sellainen tilanne nyt tähän niin kuin horoskooppien kirjoittamisenkin kanssa. Joo, että puristetaan vaan ruumia. Voisi jotain armoa vähän antaa, niin. Mutta niin, ei nyt kauheasti. Mutta ei siis, kyllä Kauris kestää, Kauris on taistelija. Se on kestänyt, se on tavallaan tullut läpi kyllä jo. Joo. Ja siis ei tässä ole enää no problem whatsoever. Joo, ja sitten sille, niin kuin sille omalle tekemiselle ja oikeutukselle, niin justiin tämä kalojen laatu täältä sekstiilistä ja se, nämä asteluvut tuohon Plutoon, niin... Antaa kyllä hyvää settiä, poveria ja ehkä balsamia. Balsamia, joo. Balsami on tuohon ihan hyvä sana mun mielestä se, että nyt niin kuin ihan varmasti hyvällä omalla tunnolla voi tosiaan niin kuin tutkiskella vähän sitä sisämaailmaa ja katsoa, että niin tässä on nyt tämmöinen urakka suoritettu ja niin nyt niin kuin mietitään vähän uusiksi tätä palettia, niin silloin toi osuu tosi hyvin, että mä uskon, että toikin on semmoinen aika voimaannuttava juttu tämä maaliskuukaurille. Joo, ja sitten kun tavallaan tämä tästä muutosprosessista niin kuin huolta pitävä setti, Uranus ja Kauris, Uranus ja Saturnus, niin ne ottaa, ne kumminkin kantaa tällä hetkellä ehdottomasti päävastuuta tässä prosessissa ja siihen nähden Kauris saa selkeästi vapautusta näistä aikaisemmista
Kyllä. Aikaisemmista kuvioista. Että. Kyllä, ja toi tosiaan niin kuin toi Uranuksen kolmio tuolta härästä niin kuin toimii aika kivasti tuonne Kauriin suuntaan, että niin kuin asiat, jos ei rupea itse säätämään mitään aivan ihmeellistä, niin kuin sellaista tiettyä rytmiä, jossa niin kuin asiat vapautuu ja alkaa asettua uusiin uomiin, niin pitäisi niin kuin noin niin kuin pääsääntöisesti tätä vuotta vähän värittää. Että. Joo, näyttää ja maaliskuu muutenkin, että Vesta ja Uranus kolmiossa maamerkeissä sitten tekee nätisti kolmion kanssa tuonne Kaurille, että aika paljon tässä olisi maaliskuussa niin sellaista ihan ilon, nautinnon kautta tapahtuvaa, vapauttavaa uudistusta edessä. Tosin tuon Vestan kautta se aina edellyttää sitä, että avaa sydämensä, että uskaltaa ottaa vastaan sen sijaan, että olisi antamassa tai jakamassa koko ajan ihan mahdottomasti. Joo, ja se varmasti liittyy hyvin läheisesti sitten tuohon kaloissa olevaan Venus, Neptunus, aurinko. Sopii erittäin hyvin, että kaurit voisi näin niin kuin, jos sanoo kerrankin, olla ihan luvan kanssa silleen vähän niin kuin herkkiä ja vastaanottavaisia. Ja niin kuin tutkia sitä, että mikä se oman niin kuin hyvinvoinnin ja nautinnon ja tasapainon ja tällaisten kaikkien kivojen asioiden niin kuin merkitys siinä elämässä on. Joo. Koska kyllä niitä tarvitaan, vaikka kuinka sanottaisiin, että ei tarvita, niin kyllä kivat asiat on aika kiva. Joo, nyt on maaliskuun Kaurille kivojen asioiden kuukausi. No niin, mitä sä sille tempasit? En yhtään tiedä. Tai siis mulla on joskus ollut vähän sellainen teoria, että siinä kohtaa kun näitä nostaa, niin tietää itse asiassa, mitä nostaa, mutta en mä tiedä tietäväni. Niin. Se on nyt toi. Tää on lantti. Oh, ihana. Oh, tää on lanttien kutonen, mikä menee tänne sydänalueelle. Tää on niinku se itse asiassa menestysniminen kortti. Et nyt niinku ehkä Kauri tosiaan ymmärtää, että mitä se menestys on. Niin, ja mitä että se jos, kun se on ollut niin kuin ehkä sitä, joo, niin kuin tiedät, että mitä se Kaurilla helposti on, niin nyt alkaa ymmärtää sen, että menestys on se, että musta tuntuu näin älyttömän hyvältä. Kyllä. Ja mä pystyn nyt lähteä niin kuin tekemään asioita sillä lailla, että mä en ajattele, että mikä se tilinsaldo on tämän jälkeen, vaan mä mietin sitä, että musta tuntuu vielä paremmalta, että tämä on lähtenyt ihan sydämestä tämä tekeminen. Kyllä. Eli katsotaan saldoa nyt, niin, eikä saldoa joskus. Niin. Ja niin se on, että menestyksen saldo ei ole tosiaan sitä, ei niin kuin sillä kullalla ja hopealla mitata. Että ei. Se on niin kuin, se on täysin arvotonta siinä mielessä, että tässä hetkessä niin oli mulla sitä vaikka kuinka paljon, niin ei se tästä kyllä tee. Niin kuin luksusta, että niin, joku muu sen tekee. Kyllä sen täytyy olla joku muu, ja se on niin kuin vähän sellainen keitaan kangastus, että sä niin kuin tavoittelet, että no, jos mulla on tätä vähän enemmän vielä, niin ehkä mä sitten on niin kuin vähän tyytyväisen. Sitten mä olisin onnellisen. Niin, mutta kun ei se mene niin. Siis mulla ainakin se on silleen, että jos mä tiedän, että mä oon tehnyt jonkun jutun ihan itsestäni käsin, ja siitä, että mä halusin sydämestäni antaa tämän mun lahjakkuuteni sulle lahjaksi. Joo. Että tää lähti ihan siitä, että mä oon tämmönen kuin mä oon. Ja mä osaan tehdä sulle tämmöisen jutun. Niin sitten se on niinku mun mielestä menestys. Että silleen, että hei, toihan meni hyvin. Joo. Toi ihminen on iloinen, mä oon iloinen. Kyllä. Tää oli hyvä juttu. Kyllä se on niinku isointa menestystä. Hieno kortti siihen, siihen paikkaan ehdottomasti. Joo. Ja vielä meillä olisi yksi vesimies jäljellä. Yksi merkki jäljellä. Aika siis merkittävää roolia kantava merkki, kyllä. On todella. Vesimies. On todella. Se on jotenkin musta oikeastaan tosi hienoa, että nyt niin kuin vesimies on niin kuin näin
vahvassa roolissa tuon kaurisajan jälkeen ikään kuin. Ja siellä nyt noin Saturnus ja Jupiter viipyilee ainakin jonkin aikaa. Ja joo. Ja vesimiehet käynnistelee semmoisia isoja projekteja omassa elämässä. Jupiterin kautta lähtee jotain 12 vuoden sykliä ja Saturnuksen kautta 29 vuoden sykliä niin liikkeelle suhteessa siihen aurinkomerkki johonkin aikaan tässä parin vuoden sisällä Jupiterin kyllä osalta tämän vuoden aikaa. Ja kyllä. Mutta että isoja, tärkeitä juttuja, joiden kautta niin kuin tässä hetkessä on valtava energia ja valtava lataus ja valtava merkitys jokaisella päätöksellä, jokaisella ratkaisulla. Ei mitään paineita. Ei tietenkään. Siis mieluummin ilman paineita, mutta joo, mutta se on totta. Se on siis joo. Mut se on totta. Vesimiesten niin kuin toiminnalla ja ratkaisulla on nyt tosi iso merkitys. Niin. Itselle ja muille. Itselle ja muille. Et se on et mistä ihan alussa puhuttiin siitä, että maailmassa niin tämä puristuu nyt sellaiseen muotoon, että niinku niitä uusia ajatuksia, rakenteita, ideoita, filosofiaa, kaikkea pitää tuoda. Mm. Ja voi olla, että vesimies on niinku ihmisenä monesti ollut sellainen, että no ei tällä mun jutulle nyt oikein ole kysyntää. Joo. Mutta nyt on. Nyt on. Nyt on. Kyllä. Vesimiehet on ehkä niinku upeimmassa tilanteessa, mitä voisi ajatella tämmöisenä sosiaalisen luovuuden, sosiaalisena merkkinä, joka katselee, niin pääsääntöisesti vesimies katselee asiaa niin elämää kokonaisuutena ja kuulostelee sitä, että miten tämä kokonaisuus saataisiin parhaiten toimimaan. Kyllä, ja se oikeastaan kattaa niin koko sen ihmiskunnan ja koko sen tulevaisuuden ja kaikki, mitä niin kuin voi keksiä, että mitä tulevaisuudessa voisi olla paremmin. Mm. Niin, okei, sieltä voi kaivaa niin kuin kaikkea tosi kummallista, mutta sitten sieltä voi kaivaa jotain niin kuin tosi hienoa. Kyllä, ja kaivaminenhan lähtee, louhiminen lähtee liikkeelle tästä, heti tästä Jupiter ja Merkuriuksen yhtymästä tulla vesimies. Joo, kyllä. Vesimies heti tässä maaliskuun alussa. Että joo, kannattaa olla kyllä hereillä. Niin kuin veskarit hereillä niin kuin heti maaliskuun. Joo, kyllä. Että ei muuta kuin räpylä valmiina. Joo, kyllä. Vastaa. Kyllä. Joo. Loistavaa. Hieno päätös tälle horoskooppikierrokselle. On tämä tosi kiva päättää tähän, kun toi Saturnus Kiiron Mars-kuvio tuossa, jonka toi tavallaan toi valtava niin kuin sellainen puhdas viisauden ja älykkyyden liitto tuossa niin kuin tuossa tuolta Jupiterilta ja Merkuriukselta niin kuin kun se käynnistää sen ja sitten lähtee liikkeelle sellainen valtava luova voima. Mm. Missä niin kuin voidaan tuoda ihan uutta niin kuin next leveliä. Kyllä. Kyllä. Ja tosiaan just sillä tavalla, että toi Saturnus tuolla vesimiehessä, että vesimiehet niin omassa kehossaan ja omassa elämässään tunnistaa niin valtavan hyvin ne paikoilleen jumiintuneet mallit ja systeemit ja säädökset ja säännöt. Ja ne saa, että vesimies saa tukea sitten sieltä Uranukselta omalta merkiltään tuolta nelioasemasta, joka on saanut, että ei kun palasiksi vaan. Joo, sieltä tulee se dynamiikka ja niin. Siinä on kuitenkin niin kuin se parantava laatu, kokeileva laatu, kaikki siinä on, se on niin kuin aivan huikea mun mielestä toi paletti. Ihan, näyttää ja tuntuu ihanalta, tosi niin kuin makeelta. Joo, ja en tiedä, että kun tämmöisiin ylisanoihin sortuu tai tällaiseen hehkutukseen ja maalailuun, niin sitä miettii, että jos joku on sitten kauhean pettynyt, mutta kyllä toi energia niin kuin näyttää tosi hyvältä, ja jos siitä ei ollenkaan saa kiinni, niin kyllä sitten kannattaa vähän miettiä, että niin, että mikä se mun asenteeni oikein on. Just näin. Eikö se vähän niin? Kyllä se vähän sillä lailla on. Eväät on. Kaikki. Eväät on. Ja eväät on olemassa aina, että niin vaikka niin
asiat olisi miten. Mm, ja vaikka olisi kuinka vaikeita ja kaikki jumissa, ja, niin, niin se toivo on niin käsittämättömän kirkas tähti. Kyllä. Että kun ihmeet on ihan arkipäivää loppujen lopuksi. Nyt se tähti tulee tosta noin. Otas se. Joo. Mieletön tähti sieltä tuli. No joo. Tämä oli nyt justiin se vastainspiraatio. Ehkä tämä oli semmoinen muistutus, että niin tota, toi on niin, mulle ainakin toi paholainen on nimenomaan se niin kuin vastainspiraatio, että kun sulla on tällainen loistava paletti, niin sit sä keksit niitä oikoteita. Joo. Sit sä keksit sellaisen oikotien, että kun mä, vitsi kun mä oon niin, nyt niin mahtavassa flowssa, että mä teenkin tämmöisen jutun, ja sitten se sitten kun me pystytään tekemään sellaisia juttuja, että ne ei toimi niin kuin yhtään mitenkään päin. Mm. Että älkää, please, kukaan silti, ei vesimiehet eikä muut, niin älkää ruvetko tekemään sellaisia juttuja, että tosiaan keksitään, että meillä on aivan tämmöinen loistava idea ja nyt me tehdään se. Eikä yhtään mietitä, että sopiiko tämä mulle, sopiiko tämä sulle, sopiiko tämä tähän maahan, sopiiko tämä tänne maailmaan. Ja sitten tehdään joku semmoinen, kyllä ne on varmaan tiedäks, kun niin tota, joku on keksinyt jonkun kommunismi tai kapitalismi tai silleen, niin ne on ollut aivan kikseissä, että vitsi, tämä on paras juttu ikinä. Mm-hmm. Sitten niin kuin... Niin, että ei se nyt ihan mennyt putkeen. Joo, ja toisaalta tuo, mä itse liitän tähän paholaisen korttiin sitten justiin sen tavallaan niin kuin vasta energian, että pitää olla... Ei mitään ei toimi, jos ei sulla ole niin kuin kahta vastakkaista voimaa. Niin paholainen on merkki siitä, että se antaa merkin siitä, että sä olet siinä sun omassa voimassa. Sä oot tekemässä jotain omaa juttua silloin, kun sieltä tulee paholainen vastaan, kävelee elämässä jossain ja sanoo, että nyt meni kyllä pieleen, nyt meni väärin. Että voi varautua siihen aina, kun tämä, mehän hehkutettiin. No niinhän me hehkutettiin. Ja silloin aina kun tällainen hehkutuskuvio menee, niin siellä on se vastavoima on olemassa, joka hehkuu tosi vähän, niin. joka elää niin kuin jonkinlaisessa pimeydessä. Niin. Niin se nousee sieltä semmoisen aikamoisena mörkönä. Aivan. Aivan. Ja silloin sä tietysti, niin kuin, näet myös nämä niin kuin vastavoimat. Joo. Silleen, että jos sulla on oikeasti hyvä idea, niin sä näet justiin sen, että kun tässä on nyt vastassa tämä, niin. joka on tämmöinen niin kuin meidän yhdessä luoma rakenne, jota me kaikki joudutaan niin kuin palvelemaan, niin. ja joka ei palvele meitä yhtään. Niin, aivan. Ja aivan, että tämä on ehkä myös sitä, että tässä on nyt niin kuin pakko nousta sellaisia rakenteita vastaan, jotka ei... palvele ketään. Joo. Ei ja ketään. Ei palvele ketään ja toisaalta myöskin, jossa tilanteessa niin on löydettävä ihan niin kuin uudenlainen keino ja väylä. Kyllä. Että se on myös positiivinen merkki, että mun täytyy keksiä tähän, että miten mä meen tästä tilanteesta eteenpäin musertumatta. Kyllä. Tai alistumatta. Kyllä. Pelkäämättä. Kyllä. Just näin. Mä vaan jatkan. Aivan loistavaa. Mä tiedän, että jotain. Vesimiehet voi vähän varautua siihen, että niin kuin iskua tulee. Joo, se on... Ja se on niin kuin peukkua vaan, että kyllä. Jos tulee, niin voi sanoa sille, mistä se tulee. Yes. Kyllä. Mä vähän tiesin odottaa tätä. Kyllä, kyllä. Näin. Se on olikin mielenkiintoinen. Tämä oli muuten tosi makea juttu. Tästä me tehdään kyllä jonkinlainen traditio. Näin saattaisi käydä. Joo, ja sitten maaliskuussa tapahtuu iso juttu tuossa uuden kuun tietämillä, jolloin tosiaan tärähtää liikkeelle sitten Tarot-verkkokurssi. Aivan. Katsotaan, mikä on tarkka päivämäärä, että kun Joo. saadaan testiryhmältä palautteet ja katsotaan, että mitä on tehtävissä. Mutta hyvä siitä tulee. Hyvä siitä tulee. Okei, me kertoillaan siitä sitten lisää, sitten kun se alkaa olemaan akuuttia. Turha pelätä, ettei saa tietoa. Tietoa tulee varmasti. Yes. Okei. Kiva. Kiitoksia. Yes.
Moikka. Moikka. Oi hyvänen aika, oi hyvänen aika, oi hyvänen aika, nyt se Mars räjähti.